ensimmäisiä tämmöisiä niin kuin piirustuksia, mitä tein, niin oli lehmistä. Että kyllä tää on semmoinen inspiraatiota antava tuokin lato tuossa. Monenmoista on koettu serkkupoikien ja serkkutyttöjen kanssa täällä, että kyllä se on ollut onnellista lapsuusaikaa. No minun koirani Kerberos nimeltään, niin se oli aina semmoinen todella niin kuin villi ja vapaa luonne ja siitä sitten itsekin ajattelin, että tämä on nyt sitä niin kuin minun ominta sisintä. Kyllä mä tykkään luonnosta, että nytkin tekisi mieli tavallaan ottaa kengät pois ja heittää housut nurkkaan, mutta tää on niin pisteliästä tää heinä tähän aikaan vuodesta, että ei pysty. Kyllä se sattuu jalkapohjiin ihan liikaa. Kyllä nämä on semmosia, melkein alkaa liikututtaa, kun täällä kävelee ja katselee näitä maisemia. Että nykyään, kun ainakin 3 kanavaa näkyy, niin pystyvät tavallaan pysyvät siinä yhteiskunnan rattaissa mukana, että ei ne ihan ummikkoja ole, mutta kyllä niitä pitää aina välillä valistaa, että mikä on in ja mikä on pop.